Tuntuuko sinusta, että veri ei kierrä sukuelintesi alueella? Ei hätää, minulla on siihen ratkaisu. Irmelindan seksikäs suklaa voimistaa erektiotasi ja lisää siittiöittesi määrää. Kling, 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 kling. Eli tänään me tehdään raakasuklaata. Miksi? Siksi, koska raakasuklaa on helvetin terveellistä ja se tekee miesten sukupuolielimille ihmeitä. Mutta tekee se myös naistenkin sukupuolielimille ihmeitä. Se auttaa myös hormonitoiminnan tasapainottamisessa. Ja okei, puhutaan noista hyödyistä myöhemmin, kun mulla on mun faktat tiskissä. Vielä ne ei oo, mutta summa summarum, tänään me tehdään ihanaa suklaata, joka saa sinun sukat pyörimään. Käydään läpi, että mitä sä tarvitset. Tää videon ideahan lähti käyntiin siitä, että mä kävin Normaalissa ja mä löysin sieltä tällaisia aivan ihania tällaisia muotteja. Tässä on tämmöisiä hymynaamoja. Mä en tiedä, mulla on uusi kamera käytössä, niin mä en tiedä, että miten tää ihan tarkalleen ottaa fokusoi, mutta smiley faceja ja sitten tällaisia pikkuperseitä. Vai onko nää sydämiä? Kuka tietää? Ja toinen idea oli myös se, että mulla on ihan hirveästi makajauhetta ja mä tykkään laittaa sitä smoothieen, mutta sitä on niin paljon, niin mä haluan hyötykäyttää sitä nyt johonkin muuhunkin. Mä oon tilannut tämmöisestä Feel Vivid-nimisestä superfoodikaupasta kaikenlaisia asioita, joten nyt kato, mitä sä tarvitset tähän reseptiin. Sä tarvitset makajauhetta tietysti, huipputerveellinen hyvä asia. Sitten mä ajattelin, että sinne voisi laittaa banaanachippeneitä. Goji-marjoja voisi ehkä laittaa. Sitten voisi laittaa pekaanipähkinöitä voisi. Sitten mä oon ostanut kans ihan vaniljapulveria. Kookosöljyä. Tää on ehkä tärkein. Kookosvoi. Ei kookos, kun kaakaovoi. Tämä on kans tärkeä. Kaakao. Eihän tätä suklaata voi tehdä ilman kaakaoa. Ja sitten lukuma powder. Tää on se, joka makeuttaa tämän meidän suklaan. Mulla ei ole tarkkaa reseptiä, koska mä oon lukenut sen verran paljon nyt näitä raakasuklaan reseptejä, niin musta tuntuu, että mä osaan freestylata tän. Mulla on vähän semmoinen fiilis, että hyvä tästä tulee, vaikka minä en lukisikaan mitään. Ai niin. Tätä mä haluan laittaa. Lakritsijauhe. Tätä mä en olisi avannut vielä. Siis lakritsijauhe. Jos on oikeasti makea himo, mutta ei halua syödä mitään niin kuin karkkia, niin lakritsi. Tää on niin hyvää. Ja jos kärsii matalasta verenpaineesta niin kuin minä, niin silloin kannattaa syödä tätä. Suositettu vuorokausiannos on 0,5 TL-1 TL. Oho, no mä söin jo 1 TL tätä. Mä söin jo. Lol. Ei se mitään. Mä söin äsken teelusikallisen Eikö mä saa syödä tätä enää? Korkeasta verenpaineesta kärsiviä suositellaan kääntymään lääkärin puolen ennen käyttöä. No mulla on matala, joten se ei haittaa. Eli jotta me voidaan sulattaa tuo kookosrasva, niin meidän täytyy tehdä vesihaude. Näin. Otetaan kaakaobutteria. Mikä tässä näkyy? Mikä tässä näkyy? Ai se on tää kameran näyttö näkyy tässä kulmassa. Joo. Laitetaan nyt tommonen, tää on cup, tää ei ole desilitra, tää on cup, eli 1 cup on 2,4 DL. Noin. Mä oon niin onnellinen tästä uudesta kamerasta. Hei, nyt tuolla kanssa käyttää tätä. Näin. Huomaa, että ei vittu, täällä sulaa jo asiat. Sprinkle. Sitten kun toi on sulanut, niin sitten alkaa. Sitten me laitetaan sinne kaakaojauhetta ja sitä lukumaa ja makaa.
Itse asiassa mä laitan sinne kaikki nyt. Sitä on tosi simppeliä mun mielestä. Ellei halua alkaa niinku temperoimaan, mikä on vähän niinku, että en mä tiedä miten temperoidaan. Siinä se nyt vähän rauhallisesti pulputtaa. Mitäs tänne alle kuuluu? Joo, siellä kyllä kiehuu. Ai! Ui. Ai niin. Laitetaan vielä kookosöljyä. Mä laitan sitten tälleen tämän verran tonne sulahtamaan. Ui. Sprinkle. Kuka tietää, mistä tulee sprinkle, sprinkle? Eli ton verran on nyt sitä öljyä siellä kanssa. Musta tuntuu, että se tuo vähän hyvää sellaista tekstuuria tuohon. Eikä tuo. Mä sanoin mun aikaisemmalla videolla, jota mä en ole julkaissut tänne yleiselle kanavalle, vaan mun lisäkanavalle, että mä en usko, että nyt kannattaa olla silleen New Year, New Me, koska nyt on kaamos ja nyt on pimeä, nyt on ällö. Että sit vasta kun kevät tulee, niin sitten kun lehdet alkaa kukkimaan, lumi alkaa sulamaan, aurinko tulee takaisin, silloin se on se New Year. Et seuratkaa Turtle Shell Calendar, kilpikonnan kilpeä. Siinä on oikea kalenteri, mitä pitää seurata. Siinä kalenterissa on 13 kuukautta ja joka ikisessä kuukaudessa on 28 päivää. Vähän niin kuin naisen kuukautiskierto ja vähän niin kuin kuun kierto. Kuun kierto on 28 päivää. Niin jos sua väsyttää ja jos sua itkettää ja jos sua masentaa, niin se ei haittaa, koska tähän aikaan vuodesta kuuluukin väsyttää. Mua väsyttää koko ajan, niin kuin ihan koko ajan. Mä sain tällaiset sukat joululahjaksi. Näissä on aika hyvä pito. Näissä on tommoset tarrat tuolla pohjassa. Tai mitkä ne on? Okei, näissä on ihan super. Ei näissä olekaan ihan hyvä pito. Ja patalappuja, kun ei kenelläkään luonnollisesti ole, kuten ei minullakaan, niin se tehdään näin. Otetaan vaan kuumalta liedeltä toi hihoilla näin. Totta kai. Eikö se ole ihan luonnollinen homma? Otetaan makaa, lukumaa, kaakao. Mihin mä nyt sen mun lusikan hävitin? Kolme varmaan on ihan hyvä. Ai, toi on lämmin. Enemmän. Laitetaan sitä makaa. Tää on niinku mikä se on ei ole afrodiisiakki, vaan tää kohottaa libidoa luonnollisesti. Tuon verran. Sitten lukuma. Ja muistakaa, tätähän ei voi mitenkään verrata sitten mihinkään semmoiseen Fazerin siniseen, joka on täynnä sokeria, koska tää on raakasuklaa. Tää on oikeasti tämmönen terveellinen välipala. Pikkuherkku. Tää ei ole makeeta. Toki. Onkohan mun semmoista karppisokeria? Jumaleuta löytyi. Mulla on tällaista. Kaloriton, sokeriton. Paras olisi, jos tän laittaisi blenderiin tai johonkin, että tää olisi semmoista pulveria. Toi karppisokeri on siis erythritol. Mä en tiedä miten se lausutaan. Erythritol. Erythritoli. Vähän niin kuin siis sokeri tommonen. Vähän niin kuin, mistä se tulee? Mä en nyt ole ihan varma, missä se tulee. Vähän niin kuin ksylitoli. Paranee. Nyt kuulkaa. Laitetaan sitä lakua. Lakritsijauhetta. Mä nyt laitan tän vähän tämmösen kukkuraisen. No niin, miltä sitä nyt maistuu? Laitetaan lisää tätä. Tää on aika hyvää. Laitan 3 lusikallista. Mä kerran söin ihan sairaan hyvää. Se oli semmoista sitruunalakritsi taatelipatukkaa. Ui, mun täytyy joskus kopsata sitä, tai yrittää kopsaa se. Onkohan se Puhdistamon tai Fordinin patukka? Se oli niin hyvää.
Että tähän sopisi varmaan sitruunan kuori sekaan aika hyvin. No niin, maistetaan nyt. Oikeesti, tää on hyvä. Tää on oikeesti ihan saatana hyvä. Miten mä laitan tohon? Kun mä en halua nyt pilaa tätä laittamaan tähän mitään liikaa jotain turhaa. Laitetaan vielä vähän tätä makaa, koska mä haluan mun seksuaaliset halut takaisin. Läppä oli. Mulla on haluja. Mulla on todella paljon haluja. Mutta kaikilla muilla ei välttämättä oo. Mä muistan joskus ennen vanhaan, kun mulla oli poikaystävä, jolla ei ollut ihan hirveästi libidoa. Tai mä en tiedä mikä sitä vaiheessa, mutta se ei ihan hirveästi niinku jyystänyt mua. niin mä syötin sille makaan, niin yhtäkkiä alkoi. Mulla on tapana myrkyttää mun poikaystäviä. Kerran mä syötin yhden mun poikaystävälle biotiinia, kun sillä oli niin ohut tukka. Sitten se yhtäkkiä olikin ihan paksu tukka. Mut siis niinku hyvässä mielessä myrkytän. Tää ei tästä kuulkaas parane, koska tää on ihan saatana hyvä jo nytte. Oikeesti tosta tuli ihan sika hyvää. Otetaan nämä muotit. Hitsi kun olisi joku tämmönen kaato. Mihinköhän mä voisin kaataa tän, että se olisi helpompi kaataa? Jos mä helpottaisin tätä mun elämääni. Kyllä mä mietin vähän, että vois laittaa ihan pikkasen jotain. Esim. Näitä banana chips tuohon päälle. Hei! Suolaa. Se pitää ainakin. Mä tiedän, että näihin pitää laittaa suolaa. Mä veikkaan, että tästä tulee aika jeesiä shittiä. Ja sitten kun mä opin tekemään näitä paremmin, niin näistä tulee vielä paremman makuisia. Oikeasti syökää terveellistä suklaata. No mutta kuitenkin, näiden pitää kohmettua, niin mä vien näin nyt johonkin. Noi levähti. Ja sit mun tukka meni tuohon suklaaseen. Kun toi on niin plötskö toi silikoonimuotti, niin ne meni harruun. Irmelindan seksisuklaat ovat nyt valmiita. Ja minä olen mahdollisesti jo syönyt niitä. Ja minun kämpikset myös. Ja he ovat pitäneet niistä. Ja minä myös. Ne vähän levähti, kun piti laittaa ne tonne uuniin. Ei uuniin, kun pakkaseen. Mitä sä sekoilet? Nyt mä esittelen täältä yhden. Kato kuin nätti! Ensinnäkin nämä muotit on tosi hauskoja. Ja toisekseen nämä onnistu ihan sairaan hyvin. Kuitenkin, mä kerron teille lyhyesti, että miksi kannattaa syödä makaa tälleen. Makalisäravinteiden kanssa ajoitus ei ole niin tärkeää kuin säännöllisyys. Eli älä kuvittele, että susta tulee joku seksijumala, kun sä syöt yhden makapatukan. Vaan sitä pitää syödä säännöllisesti. Ja toisekseen siinä on paljon muitakin hyötyjä. Esimerkiksi mineraali- ja hivenainerikas maka sisältää 18 aminohappoa. Tuossa voittamattomassa voimajauheessa on lisäksi mojuvat määrät muun muassa tiamiinia, riboflaviinia, niasiinia sekä mittavasti myös sinkkiä, kuparia, seleeniä, rautaa ja sekä booria. Maka kontrolloi vaihdevuosien oireita, se lisää seksuaalista suorituskykyä, se parantaa mielialaa, se suojelee aivojen terveyttä, se parantaa hedelmällisyyttä, se kasvattaa luun tiheyttä, se kasvattaa energiatasoja. Mutta siis makahan ei ollut todellakaan ainoa terveellinen asia tässä minun suklaassa. Noin kilon painoinen lukumahedelmä muistuttaa ulkomuodoltaan avokadoa. Se on väriltään tumman vihreä, mutta kypsyessään enemmänkin vihreän ruskea. Lukumassa on runsaasti polyfenoleja ja karotenoideja, jotka ovat antioksidantteja. Sen terveydelliset hyödyt perustuvat myös sen sisältämään rautaan, beta-karoteeniin ja niasiiniin. Tiesitkö, että raakasuklaan sisältämä raakakaakao, jumalten ruuaksikin kutsuttu ravinteikas ruoka-aine, saa luovuuden kukkimaan ja olon skarpimmaksi? Suomessa esimerkiksi mustikka tunnetaan huikeana antioksidanttipommina, mutta mustikkakin sisältää vain noin 10% kaakaon antioksidanttimäärästä. Raakakaakao sisältää kaikista maailman
ruoka-aineista suurimpia pitoisuuksia magnesiumia sekä korkeita pitoisuuksia rautaa, kromia, sinkkiä, paljon E- ja C-vitamiinia sekä suuren määrän aivojemme mielihyvää tuottavien välittäjäaineisiin vaikuttavia ainesosia ja niiden rakennusaineita. Tämän jumalten ruoan uniikin ominaisuukset linkittyvätkin kaikkien selkeimmin aivojemme toimintaan ja hyvän olon tuntemuksiimme. Eli tämä on se syy, miksi minä alun perin myös halusin tehdä näitä suklaata, koska tämä tekee niin kuin hyvää meille syödä näitä juttuja. Suklaa on sittenkin terveysruoka, sanoo Ilta-Sanomat. No joo, kuitenkin. Minä aion tehdä vielä lisää noita suklaita, koska mulla on edelleen vielä niin kuin aineksia kaikkiin noihin asioihin. Ehkä joku tämmönen marjaisa suklaa voisi myös olla kiva. En tiedä. Saa ehdottaa, mitä makuja mä testaan seuraavaksi. Ja suosittelen kokeilemaan. Ja tääkin on silleen, että jos nyt alkaa vertaamaan Fazerin siniseen, niin se ei ole yhtä makeata. Okei, no nyt toi on pikkusen makeata, kun mä laitoin sinne sitä eritytrollia ja sitten siinä on kuitenkin lukumaa ja lakua ja näin, että toi on kyllä makea. Mutta niin kun, jos mulla ei olisi niin kun, sitä karppisokeria ja lakua tossa, niin se olisi vähän kitkerää. Niin sitä ei voi verrata Fazerin siniseen. Koska se on niin täynnä sokeria se suklaa. Ja siinä on niin vähän sitä kaakaoa. Mä en tiedä, onko siinä nyt ehkä 20 tai 30% kaakaoa niin kuin Fazerin sinisessä. Ja loput on sitten maitoa ja sokeria ja muita asioita. Mutta se on vähän niin kuin alkoholin kanssa sama homma. Että jos sä juot paljon, niin sun viinapää paranee. Ja sun täytyy juoda enemmän ja enemmän, jotta sä saavutat sen saman humalatilan. Niin se on sama myös niin kuin suklaan kanssa. Että mitä enemmän sä syöt sokeria ja karkkia ja makeita asioita, niin sitä vähemmän sä maistat sitä niin kuin sokeria, tai sitä vähemmän, tai sitä suurempi toleranssi sulla on makeisiin asioihin. Mutta jos sä lopetat kaiken sokerisyömisen esimerkiksi, ja sitten sä syöt näitä raakasuklaita, niin yllättäen noi alkaa maistumaan todella makeilta, ja toi jopa riittää sille, että sun ei sitten mieli syödä mitään muuta, niin kuin esimerkiksi tavallista niin kuin Fazeria esimerkiksi, että siinä kohtaa voi olla, että esimerkiksi tavalliset suklaapatukat ja näin, niin alkaa maistua silleen niin kuin ällömakeilta. Että se on ihan tottumiskysymys, että kuinka makeista asioista niin kuin, pitää tai miten niin kuin makeita asioita voi syödä. Siis mulla ei tänään oikeasti puhe, ei mitenkään. Tänään on ollut muutenkin ihan paskapäivä. Anyway, syökää suklaata, kokeilkaa, raakasuklaa on ihana. Ja netti on siis ihan pullollaan reseptejä. Tämä on Jaakko Halmet-Ojan niin kuin ohjeiden perusteella tehty, niin kuin mitä mä nyt muistin, mitä sen tulikaan kirjoittanut. Kiitos, että katsoit tämän videon. Jätä kommentti. Jos et jaksa jättää kommenttia, niin jätä edes tykkäys. Jos sä oikeasti tykkäät mun videosta, niin jätä aina se tykkäys sinne, kun se on vaan näin. Piu. Ei maksa mitään. Kiitos.